Rauhaa kaikille. Tuossa kun kuuntelin tämän nuoren Leifin juttuja, kun hän kertoo tästä nuoruudesta ja kun hän on tullut uskoon ja vähän langennut ja näin, niin ei se kenellään niin helppoa ole ollut, että vaikka itsekin on ollut ihan uskos ja uskovaiset vanhemmat oli sitten, ja kyllä mä muistan sen, että kyllä niin kuin monella lailla maailma houkuttaa ja saa olla niin kuin vahvana ja pyytää sitä Jumalan Pyhän Hengen voimaa ja että Jumala pitää huolen ja saa olla kiitollinen, että tänä päivänä Jumala armossaan on pitänyt huolen ja pitänyt tällä tiellä, niin kuin varmaan meidät jokainen. Ja mä haluan tuossa lukea semmoisen kohdan, mikä äsken juuri luettiin. Se oli Jesaja 40 ja jae 11. Minä olen kurja ja köyhä, mutta Herra pitää minusta huolen. Sinä olet minun apuni ja pelastajani, minun Jumalani, älä viivy. Ja tuosta Pyhän Hengen voimasta niin tuli mieleen, kun evankelista Reinhard Bonke hän oli mennyt pitämään kokousta johonkin tilaisuuteen, mutta hän ei ollut saanut mitään sanaa Jumalalta, vaikka oli ihan kuuluisa puhuja. Ja hän oli sitten mennyt rannalle kävelemään ja miettinyt ja huokaillut raskaasti, että Jumala puhuu nyt jotakin, että hän saa sanottavaa seurakunnalle. Hän sitten meni siinä rannalla ja näki sitten siinä, että siinä oli proomuja siinä, sellaisia hinaajaproomuja siinä rannalla ja hän sitten meni niitä tutkimaan ja hän totesi, että näitä ei saa liikahtamaan millään, että ei ihmisvoimin, että täytyy olla niin kuin valtavat, ne painoo 10 000 kiloja varmaankin ja ne oli siinä niin kuin hiekalla ja niitä käytettiin niin kuin puiden kuljettamiseen ja kaikkeen muuhun. Niin tämä Reinhard Bonke sai siitä sen saarnansa. Ja siinä, että kun ne proomut oli niin kuin kalat kuivalla maalla, niin hänelle syttyy lamppu, että mitäs sitten kun tulee se nousuvesi sieltä, kun oli laskuveden aikaa, niin mehän tiedetään kaikki, että se vesi elää, liikkuu ja elää. Ja sitten hän mietti, että jos tulee nousuvesi ja että se saa liikkeelle ne pikkuhiljaa ne nousee ne proomut ja sitten ne pääsee sinne veteen. Ja sitten hän siinä miettii, että niin kuin Jumalan Pyhä Henkikin, että se saa niin kuin ihmeitä aikaa ja se liikuttaa ihmisen sydämiä, se nostaa ja kantaa. Ja niin kuin jos on langennut tai muuta, niin se Pyhä Henki, se nostaa meitä ylhääpäin, kun me vaan häneltä pyydetään apua ja vie meitä siihen uuteen elämään. Ja mä haluan lukea tästä psalmi 68 ja jae 20. Kiitetty olkoon Herra joka päivä. Meitä kantaa Jumala, meidän apumme, Seela. Meillä on Jumala, joka auttaa, ja Herra, joka kuolemasta vapahtaa. Ja sitten mä otan vielä täältä, kun mä ajattelin, että semmoinen vanha hyvä Sionin virsi, joka niinku kuvaa tätä samaa asiaa. (305 numeroinen, niin
mä luen tämän, niin ei silloin mitään puutu, kun Herra paimentaa, kun kaiken, mitä kaipaan, häneltä aina saan. Vihreimmät niityt etsii taas paimen laumalleen, hän johtaa vetten ääreen lepäämään uupuneen. Hän pienen lampaan kantaa ja nostaa rinnalleen. Hän haavoittuneen hoitaa ja korjaa särkyneen. Ja yksikin, jos eksyy pois luotaan harhaillen, hän etsii kunnes löytää, tuo laumaan iloiten. Ja vaikka öiseen laaksoon joutuisin kulkemaan, en pelkää, sillä Herra johdattaa sauvallaan. On Jordan virta synkkä, vaan silti kuolemaa en kauhistu, kun luona Jeesuksen ollassaan. Nyt laulan sydämestä, näin Herra paimentaa. Iloiten häntä seuraan, hän kotiin johdattaa. Keskellä vihollisten käyn rauhaa nauttimaan ja Herran temppelissä iäti ollassaan. Tällaisia terveisiä tällä kertaa ja siunausta teille kaikille. Aamen.